Ilta vilakan lapipupeessa, täällä rupee aurinko laskemaan. Radiosta tulee poppia, menkö vittu YouTube-sensuuriin tai emme. Ei mitään. Muutamat iltakaljat vielä ja huomenna jatkuu puuhastelu täällä näkymiin. Onkohan jäässä, kun on hileessä jo. Tosi rajoittuu jäässä. Suklaata yömyssy on vielä jäljellä. On ottanut vittuun kieltä kastelun välillä. Pähkinä ettei sokerit laske. Siljauhetta seassa sain lisää. Sitten kun olisi nakamooritsia. Mut joo. Ei tässä kummempa ilta vilakalla ja vittu en kerro enempää teille sitä kaikkia mitä täytyy sanoa. Sunnuntaina pyöräillään. Ai jaa, pääsee kennoota, pääsee pyöräilemään. Ai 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 ai, se on parasta ihmisellä, kun pääsee pyöräilemään. Länsi-Ylävaan terrierille ja ottaisin myös... Vieläkään siellä parasi olla... Vittu, siellä on miehet vetänyt vittu varmaan 2 viikkoa putkeen tai viikkoa. Ei siinä mitään. Loppuun asti, mutta meitsi vetää lähinnä 2 päivää viikossa, eli perjantai lauantai. Vähän. Saattaa suorituskyky helposti hermaantua, jollei kisatankkausta jo pian suoriteta. Onneksi nykyiset huippumoirat... On tässä tänään varmaan mennyt vittu toista kyttäliaa jo, milloin aloitin päivällä. Normaal. Kohta rupeaa lepakot lentää. Kiinteänä liha. Joo, hei. Supersuunta. Anteeksi, nyt mä, mitä siis... Nyt naapurit pelissä arvotaan 6 päävoittoa. Rottu ei ole täällä perkeleen. Sitä on niinkään sellainen lahdikaapu. Edelleen tulee joku muassa sunnuntaina. Ai, ai, ai. Minä päivänä tahansa. Rottu on siellä. Mä pistän tän oven. Vittu, se mäkäräisi on perkele. On siellä purkeessa. Sinne on mennyt eteenpäin. Mä en tehty siitä ihminen. En ole jäksänyt nousta kuvaamaan. Kuuntelemme Rock City Radioa ja otetaan kaljan siltä vielä kaljalla. Ainakin minä olen. Näin, siellä Jussi Kuusila ja paska. Toivotan teille oikein hyvää viikonloppua. Nauttikaa viikonlopusta. Nauttikaa vittu. Nuolkaa tosiaan vaikka pylly reiästä, satana. Kattokaa mitä herkkuu täällä olisi. Perkele, täällä on herkkua. Ai jaa, heitin sokeria vielä tänne. Kello 19. Heitin sokeria vielä pyttöihin. Oikein hyvää loppua, kiitos kaikille. Näihin tunnelmiin. Matti Virtanen on rummut kuntoon, ruvetaan vetää rummullakin saatana.